varit skadad på det ikinä. Se oli vähän niinku siinä. Ei rautastia. Pohjoisen uskomuksen mukaan erämaissa syntyneet tarinat saattavat jäädä kiertelemään tunturituulien mukana vuosien ajaksi. Odottaen, että erämaan hiljaisuuden rikkoisi taas uudet tarinat. Tämä on tarina karusta erämaasta, joka laittoi meidät ennen näkemättömälle koetukselle. Kopterin ikkunasta avautuva maisema oli mykistävä. Suomen laakea ja tasainen tunturimaasto vaihtui nopeasti Norjan karuun ja korkeaan vuoristoon. Luonto oli ylväs ja arvaamaton. Matalammilta seuduilta tutut vaivaiskoivutkin loistivat poissaolollaan, kun matka kävi yhä korkeammalle. Samalla myös seikkailijan odotukset nousivat kattoon, katsellen toistaan kauniimpia koskemattomia erämaajärviä. Yläilmoista erämaan kauneus on petollinen. Etäisyydet näyttävät pieniltä, maasto helposti kuljettavalta ja joet vaivatta kahlattavilta. Vasta lähestyttäessä maan pintaa alkaa erämaan karuus ja arvaamattomuus valjeta seikkailijalle. Puuttomalla vuoristoylängöllä, jossa vaeltaja harvoin saa edes nuotiota aikaiseksi. Lumiset vuoren huiput muodostavat jo seuraavia sadepilviä. Nyt ollaan keskellä ei mitään. Täysin luonnon armoilla. Nyt kun täällä on täällä järven rannassa, niin ei oikein tiedä mitä ajatellakaan. Tuossa on huippu Rautajärvi vieressä ja teltat on laitettu kasaan ja vuoden odotus on vihdoinkin kulminoitunut tähän, että me ollaan täällä. Tavallaan siis kovat odotukset, mutta niinku semmoista maltillista toistaiseksi vielä. Reilu 10 vuotta erämaita kierretty ja täytyy sanoa, että nyt on oikeesti niinku taas, musta tuntuu, että en ikinä ollut näin erämaassa. Siis täällä ei oo mitään. Me ollaan heinäkuussa edelleen niinku lumihuippujen vieressä, tai ei nyt ihan lumihuippuja, mutta niinku rinteellä on vielä lunta, yhtään puutaa jäljellä niinku kilometrien säteellä. Täällä on ainoastaan me, järvi ja kalat. Ja raudut. Raudut ei oo kaloja. No erityisiä kaloja. Thanks vaan hyvä. Täällä on pelkkää rautuu kaloina, niin hyvä että täsmensit. Mä halusin täsmentää yleisölle, minkä perässä me ollaan. Ja näköjään hyttysiä. Nyt näköjään nää löys meidät, että tänne tuli vähän lihaa. Pitäisikö, jos lähtis kalaan? Kalaan? Lähdetään mieluummin rautaan. No lähdetään. Joo. Lähdetään. Meillä on kamppeet leiri pystyssä ja kamppeet levällään vielä. Tärkein on nyt tehty. Tuhon 20. Tuhon vaan. Tiotyyliin. Tärkein on nyt tehty ja sit lähdetään suorittamaan sitä vielä tärkeämpää tehtävää eli kalastusta. Joo, tosiaan tällä porukalla itselle eka reissu Lappiin. On aika monta tuntia ja vuotta kalastettu kyllä muualla kuin täällä. Aina omat aikataulut mennyt vähän ristiin, en tiedä oliskaan edes päässytkään. Urpoja paikoilla joskus käyneenä ja nyt urpoja kanssa. Tää on nyt vähän niinku sun kastematka, että nyt ollaan ekaa kertaa Lapissa mukana virallisena Urpo Erämös Productionin jäsenenä, ei olla enää varjojäsen. Niin tosiaan se on pitkä oltu varjoissa ja pyöritty vähän ja Jani päätti, että lisätään mut WhatsApp-ryhmään ja se on ihan makea juttu olla siinä ryhmässä, että kokee ihan, että olisi osa porukkaa. Ei missään niin monta
inside-läppää enää? Ei enää. Se oli aina vähän rasittavaa. Et sä et tiennytkään. No nyt tiedetään. Nyt te tiedätte. 400 grammaa. Otas vaan käsi. Ei sotketa niitä haavihavaksi. Tää oli toka heitto. Aika hyvältä vaikuttaa ajat. Mikä väri? Oranssi valkoinen. Onks se liian pieni ruoka? Ei, kyllä tää on varmaan just hyvä. Oi. Oho, lähti irti. Ai että, ettien että. Tää on ihan siis saakelin makea. Ai. Siis tää on mun eka kerta kun mä näen raudun livenä. Kato. Siis jumakautanaan kauniita Kokeile se kaloja. pintaa. Myös kokeilisin. Ei helkkari. Ai vitsi. Tajuttoman siisti. Tän takia mä oon näet himoinut aina. Nautiskeletko? Vähän on leffajarru ekan kalankaan. Kuten asia kuuluu. Ei oo mikään hirveän iso, mutta... Rautu. Ja ensimmäinen reissu kala... Mikä sun rautuenkkaa? Sitten ei koskaan tarkkaa punnitus, mutta se on sen joku puolen kilon kala ehkä suurin piirtein. Tää on vähän pienempi, mutta käytännössä tää on enkka, koska sitten tosiaan ei oo punnittu. Haluatko punnita? Ei tässä välttämättä tarvii. Koitetaan saada vapautettua tässä. No, se on vähän turha pieni ruuaksi. Lähdettiin itse Broidin kanssa liikkeelle. Otetaan kalvuusti jalkaa ja jos tässä vähän matalampaa aluetta, niin pystytään kahlaa selkeästi niin järven puolelle ja päästä siellä syvempiin vesiin. Ja pystyy kalastamaan ylipäätään aika paljon laajempaa aluetta. Ja sitten jos tulee tavallaan isompia matalia alueita niemen kärkiin, niin pystyy myös vähän oikaiseen kalvuhouseen kanssa. Et kyllä niin kun ne on raahattu, niin aika monipuolisesti apuvälineet tässä toimii. Ensimmäinen kala. Ihan hyvin myllää. Ei tarvitse mikään isoin kala olla. Ei oo, taas. Mistä tiesit mihin heittää? Ja oli pintakäänti, Broidi sanoi, että mä huomasin pyörityt sen jälkeen. Heitin. Siinä on se ensimmäinen kala, mitä saatiin. Eikä kala haavista. Ja rautu. Ja sinne. Teetteä. 25 senttinen rautu. Voi päästä. Kato tossa kato näet. Joo. Tossa. Löydätkö mun tuota? Joo. Avaa. Mä oon nyt siinä, no mulla on se zoomi. Siinä. Se on sormissa. Mikäs siinä on? Siinä on joku korento. Tää on alkaa joku Niin. niinku kukin tai niinku ai sinne lähti nyt. Eli tässä on niinku pintahyönteistä tullut varmaan pintakääntejä. Voi olla, että tässä on aika hyväkin syöntiä nyt jos hetkellisesti. Luonto heräilee ja raudat alkaa syömään. Tässä voi olla aika kovakin juttu. Eiköhän jatketa vaan kauassa. Tää on hyvä fiilis. Oho! No just sinne. Sehän tuli Se siihen meni sinne just minne piti. vauhdilla sisään. Joo. Hyvä. Päivän toinen rautu meitsille. 3. tämän päivän kala. Aika kova mesta löydettiin heti tämmönen ihan ensimmäinen ranta mihin käveltiin ja sattumalta on just vähän syvempiä. Kalat tuntuisi olla vain hälyttömän hyvällä purulla, että ollaan saatu jo, mitä mä oskasin sanoa, melkein 10 kontaktia. Tää on nyt sit 3. kala ylös. Joo. Toisiksi isoin kala tänne. Joo. Ottaa paljon voimaa.
on siinä. Tätä jahdattiin koko viime vuosi tuloksetta. Come to papa! Come to papa! Kyllä! Hyvä ääni. Ai. Mieti! Tätä yhtä pientä kalaa mä jahtasin koko viime vuoden Lapissa. Nyt se vei puoli tuntia. Tavallaan niinku idioottifiilis. Mut samalla niinku ihan supermagee fiilis. No joo, päästään tää päiviltä. Vuotaa sen verran hyvin. Ai että. Ensimmäinen ilta. Täällä ollaan. Oltiin ehkä tossa, sanotaan että 7 aikaa meillä oli leiri pystyssä. Käytiin tossa pari tuntia kalassa ja meidän porukka sai 6 rautua. Me lähdettiin Jani ja Palen kanssa kiertää toiseen suuntaan järveen, kun taas Olavi ja Oskari lähti toiseen suuntaan vetelee. Ja ne oli saanut sit yhden raudun. Kiersi koko järveen. Me käytiin vetää tommonen ehkä 1,5 tunnin pisto tonne. Katseltiin vähän tätä toista puolta rantaa vaan. Ja raudut tuli oikeastaan tosta niinku ensimmäiseltä jalansijoilta. Toisella heitolla tuli mulle rautu ja Janilla oli vissiin ekassa heitossa tärppi. Ja sitten alkoi tulee vähän nälkä, kun ei ole tosiaan mitään syöty tänään vielä luonnossa. Ajateltiin, että lähdetään syömään, sitten alkoi ripsiä vettä ja nyt sataa hyvin paljon. Ehittiin kastua aika kunnolla. Ei ole ehkä ikinä ennen. No ollaan me joskus katsottu näin paljon, mutta vähän nuotiolla kuivateltiin tossa, mutta sitä vauhtia kun kuivaa, niin kastuu toinen puoli ihan samaa kyytiä. Hyvää huomenta. Ensimmäiset pannukahvit. Ja ei mitä tahansa kahvia vaan ja oikeasta kahviliikkeestä haettu heidän suosittelemia erämaa kahvipapuja nuotio pannukahveihin, mitä sitten jauhettiin siellä pussillinen ja otettiin mukaan. On muuten helkkarin hyvää, voittaa perusjuhlamokan kyllä 101-0. Ensimmäinen aamu. Nyt ensimmäinen ilta takana. Ja nyt kun miettii vähän tuo eilistä päivää silleen, että odotukset on aina kun tulee erämaahan niin tosi korkeat. Ja mäkin sain eilen mun elämäni ensimmäisen raudun. Saatiin kasa hyviä ruokarautuja. Ja nyt kun miettii tällaista, kuinka fiiliksissä oli, niin vähän nyt ehkä sellainen pieni pettymys itteen. Että vähän oli taas just semmonen, että ei ehkä ei osannut arvostaa sitä hetkeä silleen, mitä vaikka se olisi vuosi sitten mennyt. Vuosi sitten oltiin viikko erämaa settiin rautuja. Yksikin pienikin rautu olisi tuonut semmoset juhlafiilikset meille. Ja nyt kun odotukset oltiin tavallaan lyöty vielä isommin tämän järven osalta kattoon, niin nyt ne jotenkin ekat raudut ei ehkä päässyt siihen oikeeseen arvoonsa. Ja sitten se aika nopeasti siitä tuli sit tosiaan sadeniskaa ja kaikki ihan litimäräksi ja joudutaan mennä takas telttoihin ja joudutaan viettää koko yöste teltassa ja nyt aamulla tullut kuivaa märkiä kavoin nuotioon, niin nopeasti se palautti kyllä. Luonto muistutti sen, että miten pienistä ja tärkeistä isoista jutuista pitää oikeasti osaa löytää se arvostus. Et nyt ihan tää, että saa vetää nämä aikat aamukahvit kuivana tässä nuotiolla, niin nyt taas tää tuntuu siltä sillä, että nyt on etuoikeutettu, että saa tehdä näin. Et sen kyllä luonto nopeasti pistää asiat uuteen arvojärjestykseen, kun erämaa haastuu.
Oho! Eka kertaa oikeastaan paikassa, missä voi kalastaa rautua. Ja kaikki muut oli ehtinyt kyllä saada kalaa ja ei itse edes yhtään tärppiä. Lopulta vaihto räsäseen ja sieltä hakkasi. Huomasi kyllä, että tuli aika kova tärppi, et ei ihan odottanut, että tällainen vähän vajaa kilon kala, 260 grammaa, mutta niin kova tärppi kuin tää. Mutta oli kyllä makea tärppi, kyllä vahva kala. Ja oma mielipide, että rautu on varmaan Suomen kaunein kala. Oho! Oho! Vähän vetää eri tavalla. Liikuva askari. Reilusti yli kilo, kyllä melkein 2 kilon kala. Nätti! Kunnon pommi oli hitto. 3-4 tärppiä oli aikaisemmin, samoin jalas joka. Nyt on 2 kilon kala jätkät. Huhhuh. Jätkät, yes! Yes! Ota vaan siitä. Kuusi se on, ei se. Tuosta se lähtee joo. Reissu tähän mennessä isoin rautu. 46 senttiä. Noin 1,4 kiloa. Aika pirun nätti kala. Väänsi kyllä ihan eri tavalla kuin noin 700-800 gramman kalat, mitä nyt ollaan muutamia saatu. Heti tärpistä kyllä ties ja pari hypyn jälkeen, että on vähän parempi fissu kiinni. Leiri ekat raudut fileenä pannulla, voissa vähän sipulia, perunaa. Ja sit vielä nyt kun me ollaan eka leiri, mihin me tultiin kopterilla ja niin tänne pystyy ottaa myös yhden herkun. Nimittäin yhden IPA-tyylisen oluen ja Heinosen Antille vaan kippistä. Hi, this is Tony Hawk snowboarding. Ihan vitu ehti.
kehuu aina sitä omaa ruokaa. Mä toivon, että Oskari kehuu nyt tätä keittoa, meidän tekemään keittoa. Mitä selität? Kiitos, hei hei. Ottaa kahvi. Kukumaa ja eriomasta. Pyytä lisää. Onko se erilaista rautakeitto kuin normaalisti mikä tahansa muu keitto? No, tässä Mikä tahansa keitto. lähtöpäivä Helsingissä syötiin lohikeittoa. Ja kyllä sanotaan, että aika kalpea versio tästä. Vaikka ihan sama. Maitokastikkeja perunaa. Ja ei voi sanoa muuta kuin, että ravintolat häviää aika pahasti tällä hommalla. Jälleen kerran sateinen yö takana. Kaikki paikat aika märkiä ja nuotiokin vähän enemmän savuttaa vaan kun palaa. Kalan kauneus ei tästä kyllä parane. Tsekatkaa näitä. Mitä? Kävi. Mulla tuli puolikin. Tsekatkaa näitä valkoisia eviä. Niinku tätä kauniimmaksi ei kyllä niinku suomalainen kala kyllä pääse. Tää on ihan uskomattoman siisti. Ennätyskala. Kilo 150 grammaa. Ihan törkeä magee. Ihan törkeä magee fisu. Ruuaksi tääkin tulee. Äsken syötiin susia sekä pannulohta ja saa nähdä mitä tästä tehdään.
viimeiset safkat meillä nyt tulilla kirjaimellisesti ja sen jälkeen alkaa vaellus. Meillä on joku semmonen, olis meillä 6-7 kilsaa. Voi olla 8 todennäköisesti. 8 kilsaa varmaan käveltävää seuraavalle etapille ja nyt koitan tässä vaiheessa katsoa, että paino ei ole liikaa ja vähän syödä niin sanotut ylimääräiset ruuat tässä pois. Ja vähän näyttää siltä, että nyt se megalomaaninen rautu jäi saamatta, mutta kyllä me ihan hyviä rautuja saatiin ja päästiin aika paljon herkuttelemaan sillä raudulla. Ja enkko ei rikkoutu. 4 meistä rikkoi enkat. Tosin monella oli niin, että ei ollut oikein enkkaa, mutta kaikki lasketaan. Et kyllä tää sinänsä voi suht onnistuneeksi vedoksi laskea, että olisi tää voinut mennä pahemminkin pieleen. Että nyt varsinkin 2 viimeistä päivää, eilinen ja tää päivä, on ollut niinku syönnin kannalta todella vaikea raudulle. Niin siihen nähden mä sanon, että ihan hyvin onnistuttiin kyllä. Et sen verran vielä vähän erilaisempi juttu, että tällä kertaa myös kävellään ja vaelletaan. Ja itsellä aika paljon paineita, että mä oon meidän reitin valinnut. Et sit kun siellä kiroillaan ja kirrotaan, että missä me oikein ollaan ja mitä me tehdään, niin siellä voi kaikki syyttää sitä meikäläistä ja katsoa mua sit syvään silmiä ja sanoa, että miksi. Mut katsotaan, painot on kovat, niin on meistä. Saaks kysyä heti, miksi? Sanoessamme hyvästä ja ensimmäiselle kohteelle, erämaa alkoi jo luomaan uutta tarinaa, jonka käsikirjoitusta meistä kukaan ei osannut ennustaa. Sitten kun siellä kiroillaan ja kirrotaan, että missä me oikein ollaan ja mitä me tehdään, niin kaikki syyttää sitä meikäläistä. Ja Meillä meni sairaammat 500 metriä. Hyvä fiilis siinä, kun ukkonen jyrähtelee ja jalat tutisee. Ja Miksi me tehdään tätä? Kävely oli aika easy. Tossa oli hyvää, aika jyrkkä nousu alkuun ja sitten oli suploivaa alamäkeä loppuun asti, mutta tässä oli niinku viimeinen rinne, mikä tultiin nyt tähän alas meidän uuteen leiripaikkaan. Oli aika skeidaa, kivikkoa ja suota ja vaivaiskoivua ja kaiken näköistä shittiä siellä matkalla. Se oli aika haastava kävellä ja kyllä pitkästä aikaa kävely tuntui ihan hyvältä, vaikka niinku, tuntee itsensä, että on voittanut. Mitä on 8 kilsaa varmaan oli tää. Melkein, vähän ehkä enemmänkin, ehkä 9 kilsaa. Joo. Paras rinkat paino? Rinkat, mulla taisi olla ehkä painavia joku 20-30 kiloa. 20-30 kiloa, tarkka arvio. 29-30 kiloa. Mutta joo. Sitten oli tää meidän pikkuukko, jolla painoi rinkka 22 kiloa. ja heti suolaillaan. Se on niinku fiksusti pakattu. Kaikki ylimääräinen, kaikki turheitettu pois ja päästiin monta kiloa alle muiden rinka. Yhteistä kamotta kuitenkin, että taas ettei tässä niinku mitään muiden armoilla millään tavalla, mutta silti huudellaan. Minkä kokoinen? Petsi, että feilaaks paljon haavauksen vai ei?
saadaankin ruokaa tänään? Joo. Eiköhän. Ei tarvii vetää viinaa ja beef jerkyä, vaan saadaan ihan oikeata kalaakin. Ihan huikea otti kiven läheltä ja kävi heti pintoon ja käytti virtaa hyödykseen. Tosi herkät 4X perukkeet ja joutuu aika pitkään väsyttelee. Mitäköhän siinä sanois? Kyllä 5 minuuttia meni ihan heittämään rikkiä. Tosiaan elämäni hienoimpia taimenia. 50,5 senttiä. Ennätyskala. Vanha ennätys ihan yhtä pitkä. Tää oli vähän painavampi. Mutta taimenen senttimäärät ratkaisee. Ihan huikea kala. Ihan huikea fiilis. Ihan huikea väsytys. Sen takia täällä ollaan. Aamu numero 4, jos oikein osaa enää laskee. Ja tää on se aamu, kun ekan kerran silmäpussit on kyllä niinku matalimmallaan ja silmissä räämää niin paljon, että Tepi sais aamupuuron siitä. Kelpaako? Just sai, kiitos. Okei. Kiitos. Joo, vähän semmonen... Tää nyt olikin vähän tonne välivaihe paikka, että tää ei tarkoitettukaan ollut, että käytetään kalastukseen mitenkään 1 000 000 tuntia aikaa, mutta vähän sääli, että keli ei mikä paras mahdollinen. Maisemat on nimittäin ehkä hienommat, mitä on ikinä ollut missään. Että tossa Misty Mountains niin näkyisi paljon paremmin ilman tota pientä mistiä eli sumukerrosta tuossa päällä. Että me ollaan jossain 650 metrin korkeudella ja niin noi matalimmat sumupilvet ei siitä hirveästi edes korkeammalla ole, että ne peittää ton korkeamman näkymän tosta vierestä. Tuossa menee heti tommoista hyvää korkealla harjua ja pientä tunturia. Niin tähän tultiin eilen, niin maisemat oli kyllä niinku enemmän kuin kohdallaan, mutta nyt sumu vähän peittää parhaita paloja. Tässä ollaan saatu jonkin verran leikkiä taas ennustajaa säiden puolesta. Et ihan hirveän se kaatusta ei halus lähteä kävelemään. Tää on niin, me ollaan tällaisessa jokilaaksossa, ei täällä niinku hirveästi näe pitkälle mistään. Niin voidaan vaan katsella, tuo vähän vaaleampaa tai tuo vähän tummempaa ja luoda sellaisia hyvän fiiliksen ennustuksia, että miltä se 2 tunnin päästä vaikuttaa. Mut kyllä se varmaan pakko alkuperäisiä suunnitelmia yrittää noudattaa. Nyt on hetkellinen hetki, ettei sada. Kai tässä vaan pitää pakata kamat aika nopea, paistaa taimeen ja vetää pikasatkat ja lähteä taas kävelemään ja vaeltaa. Sinällään harmi jättää tällainen upea paikka, mutta upeat paikkoja vielä jäljellä ja viimeiseen kohteeseenkin pitäisi päästä. Et kyllä tässä vaan täytyy jatkaa matkaa. Olavi ennustelee tuolta katsomalla vähän pilviä, että mitä sieltä tulee, mutta me muistettiin onneksi Teon kanssa, että pari vuotta takaperin Niko opetti meille tavan ennustaa sään oikeastaan 100 pinnan tarkkuudella. Kyllä. Jos kivi on märkä, sataa. Jos kivi on vinossa, tuulee. Jos kivi on valkoinen, sataa lunta. Jos kivi on paikoillaan, on tyyntä. Ja jos kivi on kuiva, niin paistaa aurinko. Jos kiveä ei näy, on sumua. Mitäs meillä tänään sää näyttää? Tää puoli on märkä. Joo. Meillä on puoli kuivaa. Joo, ja täällä on yksi hyttynen kanssa, se kertoo hyttysparvista, että puoli kuiva hyttysellinen sää. On se vähän heiluu, kato. Se heiluu. Pieniä tuulenpuuskia. Jos kivi on näin, niin on tosi kova tuuli. Niin, kyllä. Mitä jos on näin?
trombi. Mut kuka ottaa tätä rinkkaa mukaan, että voidaan katsoa aina vähän väliin sää? Voidaan arpoja. Eikö Olavilla ollut kevyen rinkka? Olavi oli tää sääennustaja, niin hei, me upgradeattiin sun sääennustustyökalut. Ei tarvii enää käyttää vaan silmiä. Joo, varmaan. Tarvii jonkun vaan ohjata mua, voi pitää silmät kiinni ja vaan aistia sen kiven, niin joku ottaa johdattaa. Ei pyörämyrsky! Oho, kato. Nyt on pyörämyrsky tulos näköjään. Vaihtaa suuntaan. Top 3 paskin vaelluspätkä ikinä. Menee kyllä heittämällä top 3 karseimpia hetkiä erämaassa. Ehkä jopa top 2, vaikea sanoa, mutta Johtaa yksinkertaisesti meikäläisen maastovalinnoista. Kartta oli katsottu, mutta käveltiin kyllä niin paskaa maastoa koko reitti. Suuri osa oli, no ei sanota suuri osa, mutta meillä oli monta kilometriä käynyt suokivikkoa, jossa on sellaista, kutsuttiin sitä Jurassic Parkiksi, koska sulla on niinku, melkein niinku rinta-asti sellaista vitun varvikkoa siellä silleen, ja sit sä vaan vedät siellä ja sä... Vettä, tuulta, helvetisti vettä ja lisää vettä. Ja sitten vielä vesistöylitys päälle. ei siinä, mutta sit just ennen viimeistä vesistöylitystä, mikä on aika pitkä kahlaamo tai pitkä matka pitää kahlata suht kovavirtaista jokea, niin just sitä ennen alkaa sitten ukkostaa ja sataa oikein rankasti. Ja Kato, Jani on ainoa, kelle ei ole kahluhousuja tai kenkiä mukana, niin mä jouduin vetämään vielä ton joen yli, mikä on noin ehkä, sanotaan 50-60 metriä leveä, niin ite yli. Sitten mä odotin Palen siihen, otin Palet kahluhousut, vein ne Janille ja tuli sitten vielä takas kerran. Muut etin vain sen kerran. Tajuttiinkin, että hetkonen, että täällä on aika paljon vettä ja toi vesistöylitys ei välttämättä olekaan niin helppo nakki, niin siinä sitten tehtiin tunnin verran vesistöylitystä. Et siinä oli niinku aika tiukka virta, alkoi olla aika poikki, ei ollut syönyt kunnolla ja sitten se 25 plus kilon rinkka siinä päällä, niin kyllä siinä jalat vähän tutis, kun niitä jalka yrittää etsiä sitä kivenkoloa ja jottei homma olisi liian helppoa, niin sitten siihen pammahti vielä ukkonenkin päälle. Niin se on hyvä fiilis, kun ukkonen jyrähtelee ja jalat tutisee ja sitten siinä koettaa yrittää päästä kamojen kanssa kuivana yli ja tietää, että siellä on kamerakalusta ja kaikkea, että siinä ei niinku virheelle ei todellakaan varaa. Niin. kaikki kamppeet ihan märkinä ja se vesistöylitys ei todellakaan mennyt mitenkään supernopeasti, onneksi kukaan nyt ei kaatunut, mutta siinä meni varmasti niinku tunti aikaa. Sitten tultiin tähän telttapaikalle, kaikki on aika ryytyneitä. Joka ikinen vaate, mikä on ollut päällä, on aivan läpimärkä. Tällä hetkellä meidän teltta vuotaa katosta ja nyt tosiaan sitten kun saadaan teltta pystyy täydellisessä kaatosateessa, kaikki paikat ihan märkinä, telttakin vähän märkä sisältäkin ja Kyllä siinä oli meininki taas pitkästä aikaa. ei niinku mitään palaa eikä motivaatio lähteä tonne sateeseen vaan niinku kalastaa puoliväkisin. Harvoin on oikeasti tämmönen olo, että tekis näin paljon mieli luovuttaa. Nyt täällä vaan nyt pystyy luovuttaa vaikka haluisikin. Ei täällä ole kenttää millä soittaa kopteria, tuupas aikaisemmin hakemaan. Nyt tää on vähän tämmöstä oikeat selviytymistä.
Tosiaan äsken fiilis oli se, että jos olisi yhteyttä kännykässä, niin kopteri oltais jo tilattu ja 1500 oltais jo vingutettu visalta, että pääsee äkkiä himaan äidin syleilyyn, mutta no, erämaassa sää vaihtuu nopea ja tiuhaa tahtia ja niin myös vähän fiilikset ja et tulee vähän sitä skeidaa hetken niskaa, se oikeesti pistää sut kyseenalaistaa se kaiken tekemisen mitä sä teet, niin se myös sit samalla pistää tämmöiset pikkujutut tuntuu niin helkkarin hyvältä, kuten nyt esimerkiksi tää, että me nuotiolla kuivatellaan vaatteita varmaan 4 tuntia. Ja tää on vähän niinku kivaa tekemistä. Nyt tuntuu taas niinku elävän. Ja jännästi tää pistää perspektiivit kyllä nopeasti uusiin fiiliksiin, että kylmät ja kosteet housut vaan jalkaa ja hyi helkkari. Nää on niin karseet hetkiä, kun se pitää vaan laittaa märät kamppeet päälle teltassa ja pistää leiri kasaan ja märkä rinkka kasaan ja märkä teltta kasaan ja kaikki selkää ja sateeseen kävelemään. Tuulee varmaan joku 10 metriä sekunnissa. Puuskat varmaan vielä kovempia. Joten tää nyt tsemppaa toisiamme ja nostaa vähän spirittiä. Kyllä se ehkä tästä. Oskarikaan ei onneksi ole yhtään märkä. Kävi vähän ulkona pyörä. Sä olit aina, joka selvisi mistä kalaa tänään. Toisen riittää into. Yksi hullu lapimies oli munkaan kalassa ja totta kai 0 kalaa. Että kuten sanottu, niin tällä lapireissulla ahneus palkitaan, mutta työ ei kyllä palkita. Se on kyllä käynyt ihan selväksi. Mutta ei siinä. Eniten tässä pallotellaan, että lähdekö kahlukengillä housuilla kävelee vai noilla märillä maastohousuilla kengillä. Paskahan tää on. Mulla on nyt kävelty joku 3 tuntia, ehkä enemmänkin. Eka hetki kun ei saada ja pidetään vähän breikkiä tässä näin. Itse ihan loppu. Meillä piti olla vaan... Meillä ei pitänyt olla yhtään vesistöylitys mun mielestä. Meillä on ollut, kun vesi on niin jäätävän korkealla. Meillä oli yhden järven lähellä 2 vesistöylitystä. Nyt sen lisäksi meillä on jostain syystä, mä en tiedä miksi, ollut 3 pienempää vesistöylitystä, mitä ei niin näy kartassa. Ollaan vedetty ihan järkyttävää paskasuot Jurassic Parkissa, puskat tulee tänne asti. Ja ihan loppu. Mä olin jo niinku luulen, että mä en enää selvisi. Mulla oli pakko ottaa vettä vaan nopea ja energiapautukkaa, niin nyt vähän parani olotila, mutta ollaan kyllä ihan niinku rajoilla. Onneksi ei tässä ole enää joku 500 metriä kilometri maks tyyli jäljellä enää, mutta nämä on kyllä ihan paskamaastoa, missä me ollaan nyt. Se ei niinku tiedetä, että se mitä meillä on jäljellä vähän niinku laskelmoitiin sen mukaan, että se on 500 metriä ihan absoluuttista paskaa, jota kuvailtiin, että sinne ei voi mennä ja se on helvetin esikartana ja se on tyhmää mennä paikkaan, mihin kaikki tunturit laskee vetensä samaan alueelle, mutta me katsottiin itse, meidän johtopäätös oli se urpoina, että mieluummin 500 metriä absoluuttista paskaa kuin 3 kilometriä kävelyä, että saa nyt nähdä. Voit nähdä mitä mieltä ollaan, että tää oli niinku mun reitin ainoa sellainen kohta, missä vähän mietin, mutta se 500 metriä on niin lyhyt matka, että periaatteessa meidän niinku tuleva leiripaikka pitäisi melkein jo nyt näkyä, mutta
Miksi me tehdään tätä? Miksi me tehdään tätä? Meillä meni sairaammat 500 metriä. Mikä Olavi se oli, mitä tää kutsuttiin? Helvetin esikartana. Helvetin esikartano, siis... Oltais voitu kiertää muutama kilsa, niin ei helvetti, kun me halutaan painaa siitä niinku... Luettu vielä, että se on niinku paskin maasto, mitä täällä on. Siis sairaat oli se, että kun me oltiin ehkä 50 metriä valehtelematta, ehkä 100 siihen väliin harjusta, niin sit siinä on totta kai 10 metriä leveä joenpätkä. Varmaan 5 minuuttia mietittiin, että lähdetäänkö me siitä uimaan yli vai lähdetäänkö me vaan nöyrästi kiertää siinä metrikorkuisessa paskapuskassa. Mä olin jo valmis uimaan, mutta mä oon ihan tyytyväinen, että nyt tavallaan kierrettiin se. Nyt on ihan vitun kylmä ja märkä, mutta veikkaan, että silloin olisi vielä kylmempi. Ei se enää jaksanut välittää kengistä, housuista, kävelty vaan niinku munia myöten tuolla saatana kylmässä vedessä. Kengät on ihan litimäärät, kaatuu varmaan litratorkuun vettä, kun päästään laittaa teltat pystyyn. Ja sitten kun saadaan telttoja aletaan laittaa, niin aivan 100 varmana 100. Joo. On tää kyllä kurjaa. 3. sadepäivää taas vedetään. Se on niinku kävelyä, nukkumista, kuivaamista. Kävelyä, nukkumista, kuivaamista. On ollut tässä nyt 3 päivää. 2 päivää, että tulee kalastettua. Koko ajan tossa hyvännäköistä jokea vieressä. Tuulee liian kovaa, sataa koko ajan. Nytkin sataa. Menee kaikki energia itsensä toimintakyvyn ylläpitämiseen. Me pitää tuolla toimintanuotio yllä, että kuntit saa noita vaatteita sulateltu, ei sulateltu, kun kuivateltu. Kiva kuivata tälleen, että kuuntelette niin taustasadetta. Kuivaat vähän aikaa välissä ja sitten se kastuu taas kaikki. Tänään pitäisi vielä kävellä semmonen vähän päälle 10 taas siis Kohdejärvellä. Kyllä. Jani! Kerro terveiset teltalle! Joo, Jani on yrittänyt kuivatella tuolla sen kamojansa nyt aina pieninä hetkinä, kun ei saada vettä ja vesisateella se on yrittänyt pitää sitä nuotioa päällä siellä ja Olavikin on ollut siinä mukana, kun niillä kastuu eilen kaikki romppeet aika totaalisesti. Voin kyllä sanoa rehellisesti, että nyt hajottaa. Tää on ihan perseestä. Me ei päästä liikkumaan. Meillä on tästä tämmönen 10 vaellus olisi edessä ja ei oikein niinku jaksa lähteä mihinkään tästä. Tulisi edes yksi kunnon tauko, että vähän aikaa ei satas. On tää kyllä. Ei tästä niinku, ei riitä sanat kertomaan kyllä. Et on ollut huonoja säitä vaelluksilla, mutta lähes aina ollut sillä, että niinku vähän aikaa tullut vettä ja sitten on ollut myös kuivia hetkiä, mutta nyt on tullut niinku 3 vuorokautta yhteen soittoa vettä, niin alkaa vähän pääsee iho alle. Joo. Oikeastaan ja tekee pahaa. Mä oon niin jäässä, ei mitään rajaa. Sitten ja nyt luullaan, että se homma päättyi siihen, saatiin teltta kasa ja kaikkia silaisesti, mutta mitä tapahtui? Me saadaan teltta uskomattoman minttiin ja sitten huomataan, että kappas kummaa. Täällä on tämmönen saatana metrinkorkunen kivi keskellä teltta, jota me ei huomattu tossa saatana kiireessä sateessa, kun laitettiin tää teltta. Me otettu ruokapöytä. Pikku maasto sitten paljon haittaa. Tyylikäs. Ei tota voinut huomata. Siis miettikää, että me voitais niinku olla niin chokomestolla, missä niinku on hyvää keliä, hyvä leiripaikka, polttopuita, tulee semmoista kiloon
300 harjusta, voisi tulla jopa siitä isompia, voisi tulla helposti jotain 1,5 kilon harjuksia hyvällä tuurilla. Mutta ei, kun me halutaan saada vielä vittu 200 grammaa isompia ja me kävellään saatana 30 kilsaa suota ja vesistöyrityksiä, että me saadaan se pikku chanssi saada niitä 200 grammaa isompia ja ehkä 2-3 senttiä pidempiä kaloja. Tässä on mitään järkeä. Mietipä, tää oli se vaellus, kun Jani päätti, että jätesäkki rinkaan sisällä on paskaa. Nyt siellä on jokainen vaate märkä. Jatkuvan sateen ja tuulen väsyttämät seikkailijat lähtevät vielä viimeiselle pitkälle kävelylle, toivoen sateiden jo loppuvan. Erämaa ei kuitenkaan ehdi kuunnella yksittäisten kulkijoiden toiveita, vaan jatkaa vuosituhansien aikana muodostuneita rutiineja omassa rauhassaan. Erämaa ei anna kyllä yhtään armoa. Nyt viime yön me jouduttiin pysähtyä ihan keskelle ei mitään, vaan tämmöisen pienen vaaran kupeeseen. Täällä ei ole vettä ihan kauhean lähellä, mutta iski niin älytön sumu, että ei enää nähnyt eteenpäin kuin varmaan 5 metriä. Ihan niinku mahdoton alkaa tässä nyt suunnistaa sitten. Meillä on siellä melkein 10 kilsaa. Meidän viimeiselle kohdejärvelle, joka piti olla tosiaan tän reissun ykköskohde. Nyt siellä piti olla semmoset harjusmahdollisuudet, ettei mitään rajaa. Sanotaan näin, että jokaisen meidän harjusennätys oli käytännössä takuu varmasti parannettu aika reippaasti, kun oltais sinne päästy, että niin sairaasta mestasta kyse. Me ei edes tulla välttämättä näiden säiden takia kerkee sinne järvelle tarpeeksi ajoissa. Et meidän kopteri paluukyyti on pyydetty hakemaan sieltä ja nyt alkaa uhkaavasti näyttää sitä, että tää menee tämmöisessä taisteluksi kelloa vastaan. Joten nyt me tehtiin yhdessä päätös, että me joudutaan nyt tyytyä tähän. Erämaa voitti. Me ei tulla kerkeämään niin järkevässä ajoissa enää sinne järvelle. Siinä on aika pitkä matka. Porukka alkaa olla aika ryytyneitä. Erämaa voitti. Vähän on pettynyt olema tavallaan. No, ei voi mitään. Harvoin tulee luovutettua. Hyvin harvoin. Kuitenkin on semmonen tosi voitontahtoinen porukka meillä ja tähdetään tosi korkealle. Ja yleensä ei lopeteta ennen kuin onnistutaan. Mut nyt on vaan pakko sanoa, että tai fiksumpi lopettaa ajoissa kuin liian myöhään. Niin kuin joka tarinassa on onnellinen loppu, niin on tässäkin. Me ollaan kaikki elossa ja hyvinvoivia ja kukaan ei loukkaantunut. Ja Oskar lähtee nyt soittaa kopterille, että tulee hakemaan meidät tästä pisteestä vaan suosiolla, niin ei tarvii nyt lähteä kiirehtiä 10 kilsaa sinne. Paljon onnea vaan! Onks paskimmat synttärit ikinä? No on kyllä! Mä oletin, että tänään 30-vuotissynttäreillä mä pääsisin pitämään tässä enkkaharjusta. Miten mä vietänkin mun synttärit? Mä oon teltassa keskelle ei mitään, sairaassa sumussa. Hyvä, että on uskaltaa edes kuselle käymään ulkoa liian pitkälle, ettei jo eksy. Ei oo ihan sitä mitä suunnitellaan. Mut tätä on erämaa. Tätä on erämaa. kopteritulo on tosiaan semmoinen tunti aikaa ja me ollaan tosiaan täällä 600 metrin vähän päälle korkeudessa ja tossa näkyy takana tommonen pikku lätäkkö ja
Me oltiin tosiaan menossa ehkä maailman parhaalle Harjusjärvelle. Ja nyt meillä ei ole oikeastaan muuta chanssia kuin lähteä kattoo tonne, että mitä toi pitää sisällä. Et se voi hyvinkin olla, että Harjusten herra asuu tommosessa pienessä Erämaajärvessä 600 metrin korkeudessa. Just tuolla. Lähdetään tsekkaamaan mitä siellä on. Viimeiset oljenkorret käyttää. Ciao! Hyvä feikka. Vanhojen tarinoiden viimeistenkin kaikujen hiljentyessä unholaan on erämaa tuulilla kuitenkin jälleen uusi tarina kerrottavanaan. Vuoden odotus on vihdoinkin kulminoitunut tähän, me ollaan täällä. Siis aivan jäätyä fiilis. Me ollaan niinku oikeesti maailman Ihan siis saakelin makea. Hyvä fiilis siinä, kun ukkonen jyrähtelee ja jalat tutisee ja... Ihan koko ajan pitää sataa. Mietipä, tää oli se vaellus, kun Jani päätti, että jätesäkki rinkan sisällä on paskaa. Jokainen vaate märkä. Eikä tiedä mitä ajatellakaan. Tuossa on huippu Rautajärven vieressä. Se on siinä. Nyt on kyllä sellainen aika järjetön reitti. Miksi me tehdään? Miksi me tehdään tätä?